finaaliviikon lopusta ei ole kauheasti mitään isoja odotuksia niin kuin miltään joukkueelta. Tuntuu, että jokainen joukkue on tosi ailahtelevaa, kun näitä on muitakin turnauksia ollut ja sitten on ollut tämä group stage ja vastaavaa, niin ei ole mitään niin kuin odotuksia käytännössä omalta kohdalta muihin tiimeihin. Tää kun pelataan netissä, niin se tekee tiimeistä semmoisia niin kuin ei niin tasaisesti suorittautuvia. Pari viikkoa sitten jo alkoi tosiaan PCS:n group stage ja no eka viikonloppu oli ihan rehellisesti sanottuna farssi, että me saatiin 21 pistettä lauantaina ja muistaakseni 24 pistettä sunnuntaina, mikä oli niin kuin suuri pettymys. Suuri pettymys ja sitten no, sen jälkeen luonnollisesti ruvettiin miettimään, että mikä tässä on meininki. Et me ruvettiin siinä tuunailemaan sitä ajatusta, että mistä se sitten johtui, niin meillä oli vähän vikaa meidän tiimidynamiikassa, mitä sitten lähdettiin rakentamaan se koko ensi viikko ennen sitä seuraavaa PCS-viikkoa. Meidän täytyy muuttaa sieltä ihan niin kuin ajatusmaailmalta ja kaikkien niin kuin perustekemisestä se dynamiikka sillä tavalla, että me saadaan se niin kuin pakka fiksusti. Ja ihan hyvään aikaan se oli se, että kun meillä oli se PCS-finaalit, oli siinä samalla viikolla, eli me saatiin pelattua 18 offipeliä, missä me sitten testattiin tätä uutta dynamiikkaa, millä me lähdetään. Ja no se meni ihan hyvin. Me saatiin PCL:stä vitossia ja sitten niillä eväillä lähtiin viikonloppuun. Ja päästiin sitten top 16, mikä myötä sitten oli se, että päästään finaaliin. Niin se oli sellainen hyvä, taas sellainen uusi herätys. Mietittiin niin kuin jokaisen pelaajan niin kuin omalta kannalta sen, että mikä tämä on tai mikä mun rooli on servulla ja miten mä pystyn parantamaan sitä meidän tiimin työskentelyä. Niin se oli sellainen hyvä herätys. PCS-finaalit alkaa tänään ja aloitetaan heti kuudella pelillä ja sitten jatkuu taas lauantaina ja sunnuntaina. Viime aikoina ei hirveästi ole treenejä ollut. Meillä on nyt viimeisen kahden viikon aikaa ollut yhteensä 58 official peliä, joten meillä on ollut erittäin paljon pelattavaa. Ehkä niin kuin overall pelit on mennyt ehkä ihan niin kuin ok, ollut huonoja hyviä päiviä, mutta musta tuntuu, että me ollaan nyt menossa parempaan suuntaan ja korjataan meidän virheitä, mitä meillä nyt on ollut tässä viime aikoina. Päivän tavoite on olla top 6 päivän jälkeen ja sitten jatkaa lauantai ja sunnuntai samaa tahtia. Silloin kun on nuorin perheestä, niin on pienemmän huono. Tää on mun erittäin hieno gaming setup. No, tästä mulla löytyy Logitech Pro-näppäimistö, sitten Logitechin G700 hiiri, Lightspeed. Tietokoneesta löytyy 8700K ja 1080T. Ja sitten mulla on sekundarinäyttönä tollanen joku 80-luvun 60Hz näyttö. Tällainen pikku ennäs muista siitä, kun mä joensin FC Espooseen ja aloitin minun PUBG-uraani. Futista mä pelasin FC Espoossa myös ja siinä on pari tuurilla saatua mitallia ja sitten noita, mitä nyt on noita viirejä, mitä on saatu sitten toisilta tiimeiltä. Tänään on menussa jauhelihapastaa, tomaatin kera ja basilikaatiassa. Että kun näyttää hyvältä. Tärkeissä pelissä ehkä päivän jakaa on sellainen, että vähän niinku, mä en voiko sanoa jännittää, mutta ne odottaa innolla, mutta sitten se niinku pieni jännitys lähtee pois teidän kampelin jälkeen. Kyllä sitä märis, että siellä on heti päivän alkuun. Sanon Jari tunturikääntöksi, niin se tulee vaan vielä. Kyllä. Mitä Miro sanoi, että ne menee valleen?
No mä nyt päin Instagramia katsotaan mennäks. Mä lähden hihoshiin päin. Mulla ei yks, mä käännän. Nokkasin vareen, flussakkaa! Mä menin pelaa spoilereita, Tuolla. Meinaa. 150, sait se! Visarit pitäis spoilella. Mä tapoin sen ajan, vikan ajan eli. Mitä sä tapoit kaks? Sulla on kolme tappoa nyt. Kuole kaikki sitten. Mennään tänne. Mä oon tulossa. Vikalta saa puulla jo. Vito hyvä. Täällä kuuluu autoja keltaista. Iskeltähän on tunaatteja ja voitte kaikki. Tuli sun kämpäs, Ei. Yks pystys. Iisa jää menossa triplava räipää. Hyvä. Piikkaa sun, tee erikin toisella puolella. Hyvä. Jäi yks. Vieressä. Heikko se alaa tässä näin nyt, tronnettaa tulta aina. Mätä? Ota renkaat, bro. Jäi. Nokkasin yhä. Elkisakkaa se ja sitten. Selässä on tiimipaita vielä. Mä näin kaks äijää vaan. Joo. Saattaa ressaa sitä yhtä tiimipäin. Ei ressaa. Nokkasin yhä. Hyvä. Saatin kokeis, eli vikasäki. Se oli sellainen. Mut kyllä sitä aina voi toivoa, että jonain päivänä joku erilainen rinki tulee. Ainoa, että siftit on saatu. Että me ollaan ringissä seuraavassa ringissä, me ollaan yhdessä pelissä. Pääsin siis mähiin se, että niinku tekee jos vittaa jotain avuntoa ja kuollaan joka vittu kerta. Hölli, mutta... Saku, halo, Saku. En mä kerkeä restoa. Pusko tätä? Mä en näe mitä. Tänne vaikka. Tehty yksi nokeis. Tulee lisää. Ne ois sitten. Viikon viimeinen. Mä revin oikeesti mun peliverkkarit siinä kohtaa, jos se siellä seuraavassa PCS:ssä tulee tismalleen samoja ringejä. Todii, sit kuntialla illan viimeinen voitto, niinku pidetään tota meemoa yllä. Mä tuun, Miro. Kolmesta jouduttu sieltä, knokattu yks. Tuossa vihreällä puolella se. Tuppa tappaa. Mitä mut jäi? Heittää savuja tämän kämpän. Kaksen ja oranssimerkin nipys. Joo, mä tuun NYT:n. Onks vikas tieto? Tässä savussa vissi. Jaa, ei kaikki. Ei. Hyvä. No, se nyt oli siinä sit. Seittemäs! Täällä ei 13 elossa. Sellainen turnaus. Mitäs vielä jäi käteen? Ensimmäisen päivän peli alkoi aika huonosti. Tehtiin individual virheitä ja ei oltu oikein samalla sivulla mitä me halutaan tehdä. Ja sitten jatkui aika lailla toisena päivänä myös ja pelit oli vaikeita, mut pelattiin myös huonosti. Ja sitten kolmantena päivänä se sama homma jatko rullaamista vaan. Aika montakin ongelmaa meille tuli tossa ilmi, mutta isoin ongelma mikä mun mielestä on, että me ei saatu viety sitä peliä eteenpäin. Me jätiin samaan paikkaan hyräilemään eikä tehty mitään eteenpäin. Seuraavat turnaukset on PCS 1 ja me nyt parantaa näitä asioita, mitä meille tuli ilmi ongelmia aikaisemmassa PCS:ssä. Ja sinänsä ihan hyvillä fiiliksillä lähdetään seuraavaan PCS:ään.